Ja on taas se hetki, kun One Way-lähetys alkaa. Ohjelman tuottaa tuttuun tapaan suomalainen lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään opetusosuudessa Tapani Suonto puhuu aiheesta Usko Jumalaa. Sitä ennen kuitenkin pieni välähdys One Wayn 30-vuotisjuhlilta viime syyskuulta. One Way vietti syyskuussa 30-vuotisjuhlia Helsingissä. Juhlaviikonloppu käynnistyy Helsingin vanhassa kirkossa, missä 30 vuotta sitten järjestettiin ensimmäinen perjantai-Kristukselle tapahtuma. 30 vuoden aikana tapahtumia on järjestetty noin 1400. Tilaisuuden avasi Tapani Suonto, joka muisteli tilannetta 30 vuotta sitten. Vanhan kirkon sakastin ikkunasta hän silloin salaa tarkkaili kirkkosalia, pohtien, tuleeko paikalle ketään. Kun ensimmäinen PK-ilta käynnistyi 23. syyskuuta 1983, paikalle kertyi lopulta noin 200 uskovaa. Emme silloin vielä tienneet, mitä tästä seuraa. Halusimme vain katsoa, mitä Jumala tekee, kertoi Tapani. PK-illan musiikista vastasi Viktor Klimenko. Yhteislaulua johti PK-kuoro, jossa oli mukana useita lauluja aivan toiminnan alkuajoilta. Myös laulut olivat niitä ikivihreitä, joita laulettiin jo 30 vuotta sitten. Todistuspuheenvuoron käytti Ugandan työmejohtaja Wilson Sentongo. Hän kertoi, kuinka hän Idi Aminin vainojen keskellä lupasi huolehtia orvoiksi jääneistä lapsista, jos Jumala varjelee hänet vainojen keskellä hengissä. Pääpuhujana myöhäisillan tapahtumassa oli Ari Urhonen. Vapaakirkon pastorina hän oli aktiivisesti mukana toiminnassa 1980-luvulla. 30-vuotisjuhlien päätapahtuma oli Helsingin kulttuuritalolla lauantaina. Juhlille oli kutsuttu kaikki One Wayn johtajat eri puolelta maailmaa. He kaikki kertoivat iltapäivän lähetysjuhlassa kuvin ja sanoin One Wayn työstä omalla työkentällään. Iltajuhlassa nähtiin mielenkiintoinen filmi One Wayn historiasta. Monille tuo historia oli täysin vieras, eivätkä vanhat konkaritkaan enää muistaneet kaikkea. Kertomus menestyksestä, lamaannuksesta ja noususta uuteen kukoistukseen koettiin hyvin koskettavana. 45 minuuttiin koottu historiikki julisti Jumalan uskollisuutta. Tapani Suonto kertoi juhlapuheessaan monista matkan varrella olleista koetuksista, joiden keskellä Pyhän Hengen kehoitus oli aina uudelleen sama. Vaikeuksista ja tappioistakin huolimatta on olemassa vain yksi oikea suunta eteenpäin. Lähetyskenttien johtajien puolesta puheenvuoron käytti vanhimman lähetyskenttämme Intian johtaja Joel Kodali. Hän osoitti kaikkien 10 lähetyskentän puolesta kiitoksensa niille tuhansille suomalaisille, joiden uhrauksien ja ponnistelujen tuloksena työ on saanut levitä kaukaisiin maihin. 30-vuotisjuhlien punaisena lankana oli kiitos ja ylistys. Siitä vastasivat kulttuuritalolla Classic Praise-yhtye sekä Nina Åström. Kysyn tänään ystävämme sinulta, mitä kuuluu, onko kaikki valmista? Onko sydän puhdas taikka likainen? Synnit pesee pois vain veri Jeesuksen.
Heidän laulut toivat juhliin pyhän kosketuksen ja saivat kansan todella sydämestään kiittämään ja ylistämään häntä, jolle kaikki kiitos ja ylistys kuuluu. Juhlaviikonloppu päättyi sunnuntain kiitosjuhlaan NMKYn juhlasalissa. Kaikki eivät mahtuneet juhlasalin sisään, vaan osa seurasi tilaisuutta sivusalista ja Hauskafeen valkokankaalta. Kiitosjuhlan pääpuhujana oli Nepalin työmejohtaja Immanuel Kurian. Puheenvuoron käytti myös Kiinan työmejohtaja Paul sekä Malavin työmejohtaja Mac Masamba. Juhlien jälkeinen maanantai vietettiin Kalviikin kartanolle. Työmme vastuunkantajien ja eri maiden johtajien kanssa rukoillen ja suunnitellen vanvein tulevaisuutta. Kaikkien maiden johtajien yhteinen neuvottelupäivä oli ainutlaatuinen tapahtuma ja merkittävä askel eteenpäin yhteisen näyn ja tehtävän äärellä. Yhteyttä vaalittiin vielä seuraavana tiistaina, kun kaikki johtajat ottivat mittaa toisistaan kartingradalla. Voittopalkinto tuli Suomeen, kun kilpailun voitti Jussi Peimola. Toiminnanjohtaja Tapani Suonto oli kuudes. Tiistai päättyi illallisjuhlaan hotelli Arturin ravintolassa, jonka jälkeen ulkomaiset johtajat alkoivat palailla omille työkentilleen. Juhlan musiikista vastasi Pekka Simojoki, joka on myös ollut muusikkona mukana One Wayn toiminnassa aivan sen alkumetreiltä. Okay, are you ready? Give thanks to the Lord, for he is good, his loving kindness will never end. Give thanks to the God of gods. Illallisjuhlan pääpuhujana oli Matti Perttula USA:sta. Hän johtaa Kaliforniassa Simi Valleyn Assemblies of God-seurakuntaa ja valmistelee lähetyskonferenssia, joka yksi tarkoitus on rakentaa uusia siltoja One Way Missionille Yhdysvaltoihin. Matti Perttula kutsui Intian työmme johtajan Joel Kodalin puhujaksi lähetyskonferenssiinsa. One Way Missionin 30-vuotisjuhla oli merkittävä virstanpylväs, joka loi uskoa ja rohkeutta suureen joukkoon Jumalan kansaa. Järjestimme juhlat vakuuttuneena siitä, että on tärkeää pysähtyä hetkeksi katsomaan taaksepäin ja muistelemaan Jumalan suurta armoa ja uskollisuutta tällä 30-vuotisella taipaleella. Palautteesta päätellen juhla täytti tehtävänsä. Ja nyt siirrymme opetusosuuteen, opettajana Tapani Suonto ja aiheena Usko Jumalaa. Kiitos sieluni mun ja koko voimani, kiitän pyhä nimeä. Älä unohda hyvyyttä, Herran nimi pyhä on, Herran nimi. Apostolien teot 27, luku ja 25. Olkaa sen tähden rohkealla mielellä miehet, sillä minulla on se usko Jumalaan, että niin käy kuin minulle on puhuttu. Paavali sanoi, että hänellä on usko Jumalaan.
Jotkut ihmiset sanovat, että kyllä minäkin olen aina uskonut Jumalaan, mutta ei siitä ole ollut mitään hyötyä. Monet ihmiset, ystävät, uskovat Jumalaan. Raamattu sanoo, että riivaajatkin sen uskovat ja vapisevat. Suurin osa maailman terroristeista uskoo Jumalaan ja tappaa ihmisiä kuin kärpäsiä. Ylivoimainen enemmistö maailman ihmisistä uskoo Jumalaan. Maailmassa on miljoonia jumalia. Intiassa eräällä kylällä, kun mentiin, niin siellä oli kivi keskellä kylää ja ihmiset kertoivat, että se on heidän jumalansa. Sille he uhraa ja sitä he rukoilee, kun on tarpeita ja hätää tai sairautta. Pääministeri Intiassa pysähtyi joskus käärmeen pesälle kaatamaan sinne maitoa kesken työmatkansa, koska hän uhrasi käärmeen jumalalle. Tätä on maailma, ystävät. Se ei vielä tee meistä Jumalan lapsia ja kristittyjä, että me uskomme Jumalan olemassaoloa, me uskomme Jumalaan. Se ei vielä avaa tietä taivasten valtakuntaan, niin kuin tiedämme. Meidän tulee myöskin uskoa Jeesukseen, Kristukseen. Se on kristinuskon keskeinen sanoma. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Jeesus on tie Isän yhteyteen. Minä olen tie, totuus ja elämä, Jeesus sanoi. Hänen kauttaan meillä on yhteys elävään Jumalaan. Hänen kauttaan avautuu meille taivasten valtakunta. Jeesuksessa, Kristuksessa me saadaan synnit anteeksi ja sen seurauksena meille avautuu uusi suhde Jumalaan. Jos joku ei tänä päivänä, joku on sellainen, joka ei ole vielä antautunut Jeesukselle, Kristukselle, niin todennäköisesti ei tiedä vielä Jumalasta mitään, koska Jeesus avaa meille yhteyden häneen. Kristinuskossa on loppujen lopuksi kysymys suhteesta, ihmisen ja Jumalan välisestä suhteesta, joka avautuu sen seurauksena, että me otetaan Jeesus vastaan pelastajanamme, ja silloin avautuu aivan uusi maailma tuon Kristuksen lunastustyön kautta ja uusi elämä Kristuksessa. Ja tätä evankeliumia, joka sen avaa, niin sitä me julistamme jatkuvasti Suomessa ja ympäri maailmaa. Ei riitä siis se, että me uskomme Jumalaan. Me tarvitaan ennen kaikkea uskoa Jeesukseen, Kristukseen, mutta on vielä jotain enemmän. Meidän tulee myöskin uskoa Jumalaa. Roomalaiskirjassa sanotaan, että Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Kyllä Abraham uskoi Jumalaan ja Jumalan olemassaoloon. Uskon, että hän uskoi myöskin Jeesukseen, Kristukseen, vaikka Kolkatalla ei ollut vielä lunastustyötä tapahtunut, niin profetaalisesti vanhan testamentin vanhurskaat ihmiset katsoivat jo siihen tulevaan lunastukseen, joka löytyy sieltä Raamatun alkulehdiltä jo, ja turvasivat Jumalan armoon ja anteeksiantoon Kristuksessa, ja siinä mielessä he uskoivat myöskin tulevaan lunastajaan, mutta sen lisäksi Abraham uskoi Jumalaa. Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi ja suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Herra sanoi Abrahamille, että lähde maastasi. Ja Abraham päätti, että minä lähden. Saara kysyi Abrahamilta, että mihin me ollaan menossa. Abraham vastasi, että en minä vaan tiedä. Ei aavistustakaan. Ei Jumala kertonut, mihin me mennään, mutta lähteä täytyy. Ja hän johdattaa meidät jonnekin maahan, joka on hänen suunnitelmansa. Abraham totteli sitä kutsua ja kehotusta. Hän kuuli Jumalaa, hän uskoi Jumalaa ja lähti liikkeelle. Hän uskoi, että Jumala on hyvä ja kaikki, mitä Jumala sanoo, se on hänelle parhaaksi. Ja nyt kun Jumala on puhunut, niin nyt Saara lähdettiin. Nyt alkaa tapahtua elämässä. Abraham vaelsi vuosikymmeniä uskoen Jumalaa ja kulki Jumalan tahdossa. Lopulta hän oli lähes 100-vuotias sekä Jumalan lupaukset olleet toteutuneet. Ja sitten 100-vuotiaana, kun Saara oli 90 ja Abraham 100, he saivat yhden pojan. Se oli ehkä Abrahamin suurimpia urotekoja elämänsä aikana. Hän uskoi Jumalaa ja Jumalan suunnitelmat täyttyivät.
Abrahamin mukana lähti Loot. Loot ei päätynyt luvattuun maahan. Loot ei ollut liikkeellä uskosta, vaan ihan inhimillisellä ymmärryksellä. Jumala ei ollut hänelle puhunut, ei hän uskonut Jumalaa. Hän uskoi vain Abrahamin esimerkkiä, lähti seuraamaan Abrahamia. Loot päättyi tuomittuun kaupunkiin Sodomaan. Sinne päättyi hänen elämänsä. Abraham päätyi luvattuun maahan. Kerran Jumala sanoi miehelle nimeltä Noa, tee itsellesi arkki hankapuusta. Noa uskoi Jumalaa ja rupesi rakentamaan arkkia. Ja tiedämme, mitä tapahtui. Tuli verenpaisumus ja koko Noan perhekunta pelastui ja samalla ihmissuku sen seurauksena, että Noa uskoi Jumalaa. Job uskoi Jumalaa kaiken kärsimyksen keskellä eikä kieltänyt häntä. Hän jatkoi oikeaa tietä suhteessa elävään Jumalaan, vaikka elämä oli täynnä hirvittävää tuskaa ja ahdistusta. Ja kun hän uskoi Jumalaa, se muutti lopulta Noan kohtalon. Pietari uskoi Jumalaa ja lähti julistamaan evankeliumia pakanoille. Vastoin kaikkia sen ajan käyttäytymissääntöjä, hän kääntyi pakanoiden puoleen ja me ollaan saatu kuulla evankeliumi. Kerran kristittyjä vainoava Saulus makasi sokeana maassa Damaskon tiellä. Hän oli hirveässä kriisissä. Saulus uskoi, mitä Jeesus hänelle puhui ja teki, mitä Jeesus kehotti. Ja hänestä tuli yksi maailman merkittävimmistä kristityistä kautta aikojen. Mies, joka oli vainonnut kristillistä seurakuntaa vuosikausia. Kaikkien Jumalan miesten ja naisten salaisuus läpi historian on ollut se, että he ovat uskoneet Jumalaa. Uskoneet, mitä Jumala puhuu heille henkensä kautta, mitä Jumala puhuu heille sanassaan. Vanvei-konferenssissa meillä oli vieraana Prem Kodali Intiasta ja hän puhui siitä, kuinka on olemassa iloa ja on olemassa täydellistä iloa. Ja ystävät, niin Raamattu sanoo, tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tiedätkö? Näissä sanoissa, joita me kuulemme, niissä on avain täydelliseen iloon. On olemassa paljon monenlaista iloa, mitä sinäkin olet kokenut, mutta sitten on sitä täydellistä. Täydellistä iloa. Kun me otetaan nuo Jumalan sanat vastaan ja tehdään niiden mukaan, me tullaan osallisiksi ilosta, joka ei ole tästä maailmasta. Jeesus iloitsi, vaikka hän tiesi olevansa kulkemassa kohti Golgatan kärsimystä. Hän iloitsi Jumalassa. Se ilo ei ollut tästä maailmasta, se oli jostain aivan muualta. On olemassa, ystävät, rauhaa, mutta on olemassa myös rauhaa, joka ei ole tästä maailmasta. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa, sanoi Jeesus. Se tarkoittaa sitä, että me voidaan kokea rauhaa ihan tällaisena kauniina kesäpäivänä jossain Tyynen järven rannalla. Se on ihan kiva, että mieli on rauhallinen, mutta sitten me voidaan kokea sellaista rauhaa, joka on taivasten valtakunnasta. Se on Jeesuksen rauhaa, jonka Jeesus antaa henkensä kautta sinun sydämeesi. Ja sitä rauhaa voi kokea valtavan myrskynkin keskellä, ahdistuksen keskellä. Pelkojen keskellä voi kokea taivaallista rauhaa. Ja sen rauhan avain on se, että me kuulemme, mitä Isä puhuu meille. Ja silloin me saamme omistaa tuon rauhan kaiken keskellä. On olemassa, ystävät, siunauksia, mutta on olemassa myös ylenpalttinen siunaus. Raamattu sanoi, että vaikka he olivatkin monessa ahdistuksen koetuksessa, niin oli heidän ilonsa heidän suuressa köyhyydessäänkin niin ylenpalttinen, että he alttiisti antoivat runsaita lahjoja. On mahdollista kokea suuressa ahdistuksessa ja köyhyydessä ylenpalttista iloa. Tuo ilo sai heidät köyhyydestäänkin huolimatta antamaan vielä pois siitäkin vähästä, mitä heillä oli. He halusivat antaa ylenpalttisesti. Mistä se johtui? Paavali sanoi, että
Hän rukoili, että Jumala valaisisi teidän sydämenne silmät, että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut, kuinka suuri hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme. Jotka uskomme, mitä Jumala meille puhuu. Hänen voimansa ylenpalttinen suuruus, ystävät, meitä kohtaan. On olemassa aarre, jonka jotkut ovat löytäneet, mutta toiset eivät. Niin kuin sanoin, on tärkeää uskoa Jumalaan, on tärkeää uskoa Jeesukseen, Kristukseen, mutta on vielä jotain enemmän, on tärkeää uskoa Jumalaa. Sillä hän, joka uskoo Jumalaa, hän löytää ylenpalttisen ilon. Hän löytää ylenpalttisen rauhan. Hän saa elää uudessa siunauksessa, joka on kätketty tältä maailmalta, mutta joka seuraa niitä, jotka kuulevat Jumalaa. Ihmiset huusivat joskus Jeesusta avuksi, ja kun hän neuvoi heitä elämän tiellä, he eivät ottaneet noita sanoja vastaan. Silloin Jeesus sanoi, että miksi te huudatte minulle Herra, Herra, ettekä tee, mitä minä sanon. Jeesuksella oli ongelma. Ihmiset kyllä uskoivat Jumalaan, mutta kun hän yritti neuvoa heitä elämän tielle, niin he eivät kuunnelleet hänen sanojaan. Heistä oli kyllä kiva kuunnella, mutta ei kuitenkaan kuulla ja toimia niiden sanojen mukaan. Jeesus sanoi, että jokainen, joka tulee minun tykeni ja kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, minä osoitan teille, kenen kaltainen hän on. Hän on miehen kaltainen, joka huonetta rakentaessaan kaivoi syvään ja laski perustuksen kalliolle. Kun sitten tulva tuli, syöksähti virta sitä huonetta vastaan, mutta ei voinut sitä horjuttaa, sillä se oli hyvästi rakennettu. Kun me uskomme Jumalaa ja teemme niiden sanojen mukaan, me rakennamme elämän perustusta kalliolle, joka kestää. Ja kohdataan me mitä tahansa taisteluita, myrskyjä, vaikeuksia, niin meillä ei ole mitään hätää. Sillä me ollaan uskottu Jumalaa. Me ei olla omilla teillämme. Me ei olla kulkemassa kohti tuomittua kaupunkia Sodomaa, vaan me ollaan kulkemassa kohti taivasten valtakuntaa. Ja Jumala johtaa meitä sillä tiellä. Siksi meillä ei ole mitään hätää. Kun me aletaan ymmärtää, mikä siunaus on kätkettynä siihen, että me kaikessa saadaan tehdä se, mitä Jumala tahtoo ja sanoo, niin silloin me aletaan janoamaan hänen tahtoaan yhä enemmän. Me aletaan rakastaa Jeesuksen sanoja. Me halutaan kuulla ja ymmärtää häntä joka päivä, koska me ymmärretään, että hänen sanoissaan on elämä. Jeesus itse sanoi tästä opetuslapsille, että minun ruokani on se, että minä teen minun lähettäjäni tahdon. Ei vain se, että me uskomme Jumalaan, vaan me, että joka päivä saamme tehdä hänen tahtonsa. Se on minun ruokani, siinä on elämä. Siinä on, ystävät, elämä myöskin meille ja koko hänen seurakunnalleen tänäkin päivänä. Luin äskettäin sairaanhoitajien lehdestä, Tehy-lehdestä, artikkeli, joka minusta oli mielenkiintoinen. Luon pienen pätkän siitä. Sen otsikkona oli Onni on ansa. Psykologi Arto Pentikäinen sanoo monen putoavan aikamme onnellisuusansaan. Tavallista on ajatella, että onni on myönteisten tunteiden metsästämistä ja omien mielihalujen ja tarpeiden tyydyttämistä. Kielteisistä tunteista ja ajatuksista yritetään päästä eroon kovalla vimmalla, sillä niiden kuvitellaan olevan onnellisuuden esteenä. Mutta eihän se onnistu, sillä elämään kuuluu kärsimystä ja vaikeita jaksoja. Todellinen onnellisuus on sitä, että elää mielekästä ja merkityksellistä elämää. Se ei suinkaan tarkoita sitä, että elämä olisi silloin helppoa ja mukavaa. Sanon usein asiakkailleni, että näet edessäsi miehen, jolla on paljon kielteisiä ajatuksia, mutta hän on silti tyytyväinen elämäänsä. Tunteet ja ajatukset eivät estä toteuttamasta arvojen mukaisia tekoja. En tiedä, mikä on Arto Pentikäisen arvomaailma,
uskooko hän Raamatun sanaan ja Jeesukseen Kristukseen, mutta hänen ajatuksensa on hyvin raamatullisia tässä artikkelissa. Onni voi olla todella ansa. Se voi olla ansa myöskin meille Jumalan lapsille. Eräs ihminen sanoi, että minäkin olin uskossa, mutta ei se toiminut. Mulla luvattiin asuntoa ja sanottiin, että saa varmasti uuden työpaikan, kun lähden seuraamaan Jeesusta, mutta ei se tapahtunut. Eräs ihminen sanoi, että minäkin olen joskus rukoillut, mutta ei vastausta. Olen ollut uskossa 30 vuotta, mutta elämässä ei ole tapahtunut mitään ihmeellistä, mitä hyötyä tästä on. Sielunvihollinen on saattanut tällaisen ihmisen onnellisuuden ansaan. Jeesus ei vastannutkaan tarpeisiin tai unelmiini, antanut mitä halusin, ei tästä ole hyötyä, niin kuin jotkut väittävät. Mä voisin, ystävät, sanoa, kuten tämä psykologi Arto Pentikäinen, näette edessänne miehen, jonka elämässä on ollut paljon köyhyyttä, kipua, kyyneleitä, ahdistusta, mutta olen silti elänyt hyvin mielekästä elämää ja ollut todella onnellinen. Voi olla, että olen yksi aikamme onnellisimpia ihmisiä. Kaikesta kivusta ja taistelusta huolimatta. Ystävät, onni ei ole jotain tunteita, hetkellisiä nautintoja, mitä ihminen etsii. Onni on jotain aivan muuta. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos seurastasi tänään. Tapani Suonnon opetus jatkuu viikon kuluttua. Oikein siunattua viikkoa.